No niin. Kävin tuossa Eemi hakemassa mummolasta ja lähdetään kotiin. Nyt minä olen paikallistanut sen kivuun. Mistä se tullut, niin vitut se mistä kydestä tulee, kun eilen rupesin selälleen tuohon sohvalle, niin sitten nostin lantiota ylöspäin, niin vittu tää rupes koskemaan, niin se tullut alaselästä, niin kun toisesta puolesta, vasemman puolen alaselän, niin olisiko se lihas jumissa? Joku herma, todennäköisesti liha. Minä luulen, että kun ne ensimmäiset kylmät ilmat tuli, niin se kylmä, plus sitten kun siinä penkillä kun istuu päivän, niin... Raktori! Niin, on raktori. Penkillä istuu päivän ja pyörii, niin se on siitä jotenkin ottanut itsensä. Itsensä, niin tosiaan se on siinä selkälihaksessa se kipupiste. Ei se sillä välillä tuntuu, kävelyssäkin välillä tuntuu, niin kuin tärinästäkin on tuntuu niin kuin selässä sen kippeen kohan. Niin... No, jospa se siitä menisi ohi, soittahan se olla jonkun aikaa, mutta luulis on tuo joskus menee. Minä mietin tuossa, että onko kekellä kokemusta noista Mersun vitoista, vitopakettiautosta, niin näitä semmonen, vois jossain vaiheessa semmosen vitoon laittaa, nimittäin tai ylipäätään joku pakettiauto. Se olisi mulle niinku kun tehty, kun tuo kalastushomma on, ja sitten talvella silloin kun aatolla piässä, kun tielläkin aika usein jäälle piässä, ja viime talvenäkin pystyi ajamaan aika pitkään jäällä aatolla loppukaavestakin. Lumeet lähti aika aikaisin ja alakukaavesta sitten niin pystyi, niin se on semmonen vitookki esimerkiksi, niin todella kätevä sitten taakse sitten, kun se on tilloa helvetisti, niin siellä on semmonen tukikohta aina, taakotukikohta sun muuta ja näin, niin on helvetin hyvä pilikillä. Ja sitten muuten niin kun kalastuskampetta on, niin siellä kulukissa aika hyvin semmosessa pakettiaatossa. Tai no, nykyäänhän mulla ei vavaat ja nuo on missä aatossa, vaan ne on tuossa vennessä aina valaaminen, että minä en niitä siirtele. Ja sitten kun siihen tullut vielä, kun minä rakennan siihen se heittotaso, niin sen alle tullut se säilytystilanne, niin mennään siellä sitten kaikki vavaat ja näin, niin sinällä aatossa en papoja pidä, että mutta muuten se paketti aato vähän houkuttaa sinällä, että tilaan takia ja muuten niin. Sitten se ottaisi olla vähän turvallisempi, vähän korkeammalla, kun meikäläinen aika paljon vuodessa matkakin aion, jos sattuu hirvi losahtamaan, niin ei tulisi sylli. Sylliin silloin se hirvi, niin siinäkin mielessä se olisi se pakettiaato, niin hyvää vaihtoehto. Ja pitää katsella, tuossa ei ole noista vitoista, mitä lueskelin nettiaatossa, niin muutakaan, niissä ei joku ruostu, ne ruostuu vissiin aika herkästi, mutta mitään muuta niissä ei nyt muotittavata, onkaan niissä on nyt laatettavata niin kuin kaikissa muissakin aatossa perushommat, että eikä se haettu mitään, mutta sitä nyt lähinnä, että onko niissä jotain muuta sitten semmoista huomiota, mitä kannattaa ottaa huomioon. Ei ole noista Mersun pakettiautosta kokemusta, että oikein kyllä on mistä muistakaan, että Toyotallahan on varmaan kanssa hyviä hiaseita, että ole kanssa joku, niin varmaan hiasekin olisi hyvä, mutta vito se iso, se on isompi se vito. Ja saisi melkein olla se, just semmoisen viton koko luokko se pakettiaato, että sitä koko luokko. Volkkarillahan varmaan on kanssa sitten löytyy jotain noita pakettiaatoja. Ja näin pois päin. Se on tuona vittu kättä vaatamaan.
Mutta eikä siinä. Viikonlopun viettä on tuo asia. Viikko on tuossa paaskittu hommia ja vähän oikeastaan sillä puolikuntoisenakin tullut nyt mäntyä, kun tuo selkä ja kylki on oikotellut, niin ei ihan täydessä voimissa on ollut, mutta jospa se siitä ruppes paranen, mikä räkääkö mulla on kanssa, mikä kokkelin palaa siellä oli. Kokkelin palaako sinne oli jäänyt. Mutta eikö tässä. Saanan lämmityksen kohta ja lapset nukkumaan ja näin. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei mikä se siellä kahteli. Tikkarin syönnissäkö on? Pitäähän sitä tikkaria syönni. Viikonloppuna. Karkkipäivä. Joo. Se on morjens.